Aika on mahtava voima, joka joko niiden pienten valintojen kanssa hajottaa sut tai rakentaa sut. Jos sä käytät sitä järkevästi, siitä tulee liittolainen, mutta jos sä käytät sitä huonosti, ajasta tulee vihollinen ja tällöin aika rapistaa sut. Mistä sitten voi tietää, että onko aika sun puolella vai sua vastaan? No siitä, jos susta tuntuu, että sun pitää juosta kelloviisareita vastaan, eli sä oot jatkuvassa kiireessä, tai sä koet huonoa omaa tuntoa sen jälkeen, kun sä oot käyttänyt aikaa johonkin. Ja jos asiat tuntuu menevän huonompaan suuntaan, mitä enemmän aikaa kuluu, niin silloin aika on sua vastaan. Jos sä taas tunnet, että sulla on aikaa päivässä, ja sä oot nukkumaan mennessä tyytyväinen siihen, mitä sä oot tehnyt sinä päivänä, niin silloin aika on sun ystävä. Ja vastaavasti myös siitä, että sä saat tuloksia ihan yllättäen asioista, mitä sä oot aikaisemmin tehnyt. Ja kaikki ne aamut, kun sä menit opiskelemaan sitä kieltä, on alkanut tuottaa tulosta, kun sä huomaat, että sä yhtäkkiä alat ymmärtää sitä vierasta kieltä, kun sä kuulet ulkomaalaisten keskustelevan jossain kaupassa. Tai vihdoinkin se sun 500 video YouTubessa alkaa ränkkäämään, tai sä vihdoinkin pystyt tekemään layupin. Työ on uhraus tässä hetkessä, joka maksaa yleensä itsensä takaisin moninkertaisesti tulevaisuudessa. Eli puhun nyt viivästetystä palkinnosta, ja se vastakohta on välitön mielihyvä. Mä näen, että nämä on kaksi tapaa käyttää aikaa. Toinen on uhraus tästä hetkestä tulevaisuuden minän hyväksi, ja toinen on vähän niin kuin pois siltä tulevaisuuden minältä, joka on välitöntä mielihyvää. Välitön mielihyvä on sitä huonoa, että se on tosi lyhytaikaista. Se katoaa heti, kun se loppuu. Välittömän mielihyvän tunnistaa siitä, että se karuttaa heti jälkeenpäin. Se tuo siinä hetkessä hyvän olon, mutta pidemmällä aikavälillä siitä on vain haittaa. Ja usein se on tapa harhauttaa itseämme, ettei meidän tarvitsisi kohdata tunteitamme tai vastuuta. Eikö siis ikinä saisi nauttia? Siis totta kai saa. Mulla on itsellä semmoinen epävirallinen sääntö, että 20% ajasta voi olla välitöntä mielihyvää, jos se on suunniteltu, ja 80% on enemmän viivästettyä palkintoa varten tehtyä työtä tai sitten vaan olemista. Useammilla ihmisillä tai just toisinpäin. Mä en halua, että sä saat väärän kuvan, että pitäisi koko ajan tehdä jotakin töitä. Välillä on hyvä vaan olla läsnä hetkessä, sillä silloin kuulee omat ajatuksensa, pystyy käsittelemään viime päivien aiheuttamia tunteita ja saattaa löytää jotakin hienoa kuonon edestä. Sen takia mä tykkään itse olla paljon luonnossa. Tuntuu, että se aika on käytetty aina hyvin. Me nostetaan tosi herkästi kännykkä esiin. Esimerkiksi kun me odotetaan bussia tai ollaan kaupan jonossa. Hitto, me otettaisiin varmaan kännykkä saunaan ja suihkuun, jos se kestäisi kuumuutta ja kosteutta. Me halutaan olla koko ajan viihdytettyjä. Se on sitä välittömän mielihyvän hakemista. Mutta mun mielestä silti se odottaminen ja omien ajatusten kuuleminen on parempaa ajankäyttöä kuin se, kun me harhautetaan itseämme ja katsotaan ruutua ja ei muisteta mitään sitä ajasta. Digimaailmassa oleminen on semmoista metaelämistä, eli ei olla läsnä fyysisenä ihmisenä siinä hetkessä. Me eletään muiden kautta, ja koska ne kokemukset, mitä me nähdään, ei ole henkilökohtaisia, niistä ei jää mitään muistijälkeä. Muistatko sä esimerkiksi, mitä sä oot eilen katsonut, kaikki ne videot? Ootko sä tyytyväinen siitä ajasta, jonka sä oot laittanut niihin? Mä tiedän, että moni tiedostaa tämän ja haluaisi käyttää vähemmän aikaa kännykällä tai jossain pelissä tai muussa virtuaalimaailmassa. Ne on hyvin pitkälti meidän tapoja, jotka me ollaan muodostettu usein tietämättämme. Ja niitä on aika vaikea rikkoa yhtäkkiä. Se vaatii aikaa ja vaivan näköä. Mutta jos mulla on itsellä sellainen tilanne edessä, että mä voin tehdä valinnan ja se liittyy välittömään mielihyvään, niin vastaus on aina silloin älä tee sitä. Ja jos mä oon päässyt niin pitkälle, että mä mietin, pitäisikö mun tehdä jotain vaikeaa, pitäisikö mun aloittaa nyt editoimaan tätä seuraavaa videota, pitäisikö mun kirjoittaa nyt tätä kirjaa, niin vastaus on aina silloin, tee se. Jos me aletaan viivyttelemään, niin me annetaan meidän laiskoille ja työstä tykkäämättömille aivoillemme tekosyitä. En mä nyt viitti mennä lenkille, kun siellä rupesi satamaan. En mä jaksa kirjoittaa, kun mua vähän väsyttää. Viivyttely yleensä aina vaan pidentää sitä aikaa, mikä menee asioiden tekemiseen, jotka pitäisi tehdä joka tapauksessa. Vaikeassa työssä, missä on viivästettyjä palkintoja, on tietenkin se haastava puoli, että tuloksia ei näe heti. Se tuntuu sinne hetkessä melkein niin kuin turhalta työltä, ja siksi nykyaikana on vaikea tehdä mitään, koska niin monesta turhasta asiasta saa välitöntä mielihyvää. Mutta jos me aletaan suhtautumaan niihin välittömiin mielihyviin niin kuin reikiin saavissa, niin silloin me aletaan arvostamaan meidän aikaa, eikä se valu silloin hukkaan. Viivästetty palkinto voittaa aina välittömän mielihyvän. Entä mitä jos me ollaan hukassa, tai me ollaan tajuttu, että me ollaan kuljettu väärää polkua koko ajan,
Onko se silloin ajan hukkausta? Puhutaan tästä seuraavaksi. Mä mainitsin videon alussa, että mä olin opiskellut aika pitkään ja mä en ollut koskaan hakeutunut töihin sille alalle. Oliko se ajan tuhlausta, kun mä olin siellä 6 vuotta? Ei ollut. Mä silti opin paljon hyödyllisiä taitoja, kuten kommunikoimaan muiden kanssa, mä opin kirjoittamaan, mä opin ajattelemaan kriittisesti ja etsimään tietoa, ja niistä on apua tällaisten videoiden tekemisessä. Mä en tykkää ajatella, että aika menee hukkaan, jos keskittyy johonkin niin sanottuun väärään asiaan. Eihän ne silloin ollut vääriä asioita. Ne on siinä hetkessä ollut parhaita valintoja, niillä tiedoilla, mitkä meillä silloin oli. Jos sä mietit nyt jotain asiaa, mitä sä oot aikaisemmin tehnyt, ja mietit, että sä oot hukannut aikaa siihen, sä huomaat, että se mitä sä nyt teet on seurausta ja osittain mahdollista sen ansiosta, mitä sä oot aikaisemmin tehnyt. Me tavallaan opitaan tuntemaan itsemme paremmin, kun me valitaan joku polku, ja myöhemmin todetaan, että ei tää ollutkaan mulle. Me voidaan vaan tietää omalla kokemuksella, mikä sopii meille parhaiten. Ja sitten me voidaan tehdä suunnanmuutos, jos se tunnu oikealle. Näin mulle kävi ton opiskelun kanssa, niin kuin mä aikaisemmin sanoin. Ja sen lisäksi tämäkin kanava oli pelikanava ennen tätä. Joten ehkä tää vähän rohkaisee sua sun omalla matkallas. Meidän valinnat käy vaan järkeen, kun katsoo taaksepäin. Ja siksi eteenpäin katsominen on kuin kattois sumuun. Mutta mä kerron seuraavaksi, mikä on oikeasti suurin ajan hukka. Kovin moni ei pysty suoraan sanomaan, mihin heidän aika menee. Me eletään usvan ympäröimänä, joka tekee meidät sokeiksi meidän omille haitallisille valinnoille, joihin meillä on muodostunut tapa. Me kulutetaan niin paljon, että meidän aika vaan valuu hukkaan, mutta ei se ole täysin meidän oma syy. Meidän kuluttajien huomiosta on tullut ikään kuin vapaata riistaa. Me ollaan käytännössä yksin tämmöisiä teknologiajättejä vastaan, jotka on kaatanut miljoonia dollareita tuotekehitykseen, jotta käyttäjän huomiota voidaan manipuloida mahdollisimman tehokkaasti ja että voidaan näyttää mahdollisimman paljon mainoksia. Joskus jos mä eksyn katsomaan jotain shortseja, niin kyllä ne vie aika nopeasti huomioon. Yhtäkkiä huomaa, että on kulunut tunti. Pystyt ehkä kanssa samaistumaan tähän. Onko tää hyvää ajankäyttöä? No ei. Se on sellaista kuollutta aikaa, joka tuo viihdettä siinä hetkessä, mutta heti kun se loppuu, sillä ei enää mitään merkitystä. Memento mori. Kaikki me ollaan kuolevaisia. Elämällä on rajallisuus. Ja juuri se rajallisuus luo sille merkityksen. Jos aika on kaikista arvokkain resurssi, miksi me luovutaan siitä niin helposti? Kun sä katsot taaksepäin sun matkaasi, niin muistaaksä mitään sellaisia hetkiä, kun sä oot selannut kännykkää, kattonut jotain videoita tai sarjoja tai pelannut? Koska mä en ainakaan muista. Mä muistan vaan niitä kokemuksia, joihin liittyy jotain tunteita ja seikkailuja muiden ihmisten kanssa. Ja sitten tulee huolestuttavat luvut. Suomalaisten 10-14-vuotiaiden ruutuaika oli vuonna 2020-2021 noin 4 tuntia. Ja 15-24-vuotiailla se oli lähes 6 tuntia. Vanhemmilla aikuisilla nämä luvut oli hieman matalemmat, mutta silti huomattavasti korkeammat kuin muualla Euroopassa keskimäärin. Ja nämä luvut on varmasti noussut tästä muutamassa vuodessa. Mutta nämä on ymmärtääkseni ihmisten omia arvioita, eli ne voi olla alakanttiin. On myös viitteitä, että nuoret saattaisi käyttää 7 tuntia älylaitteita päivässä. Se on musta aika paljon. Kaikki ruutuaika ei tietenkään ole pahasta, ja kun sen pitää kohtuudessa, se voi lisätä arvoa elämään. Toisaalta helposti ylittyy se raja, mitä me itse haluttaisiin käyttää ruudun tuijottamiseen. Ja vähän tuntuu niin kuin se aika varastettaisi meiltä, että me ei oikein voida mitään sille, että me ollaan addiktoituneita puhelimeen tai johonkin muuhun viihdyttävään sisältöön. Mun ajan tuhlaus kuitenkin sijoittuu ruudun katsomiseen, kuten nyt on varmaan selvennyt, että se on se isoin syöppö, joka vie elämästä aikaa, jolla ei ole kirjaimellisesti päivän päätteeksi mitään merkitystä. Mulla se oli videopelit. Ei siksi, että pelaaminen olisi ajan tuhlausta, vaan siksi, että mulla oli semmoinen rutiini pelaamiseen yhdessä vaiheessa, mistä oikeastaan ei ole hirveän kauan aikaa, muutama vuosi vaan. Mulla oli tapana pelata iltaisin 3-4 tuntia ennen nukkumaan menoa Apex Legendsia tai jotain muuta peliä. Mä olin usein silleen, että vielä 1 peli, sit mä menen vasta nukkumaan. Ja sitten se roundi oli huono ja mä olisin vielä sen jälkeen pelata yhden kunnon roundin. Saattaa kuulostaa tutulta, jos olet pelannut pelejä. Ja mä sanoin, että seuraavana päivänä olin sitten tosi väsynyt, kun mä olin mennyt joskus 4 nukkumaan.
Kyllä sitä voi addiktioksi kutsua tässä vaiheessa, varsinkin jos sitä on muodostunut päivittäinen tapa. Silloin sitä aikaa vasta kuluu. Ja ongelmana tässä oli se, että ehkä 10% oli nautinnollista pelaamista ja 90% mua vaan ärsytti. Mä tiesin silloin jo, että se on ajan tuhlausta, mutta silti mä tein sitä. Ja samalla voidaan lukea kaikki addiktiot ajan tuhlaukseen, mutta siinä on se ongelma, että addiktioita niitä on vaikea kontrolloida. Tämmöisiin ongelmiin on yleensä joku syy. Koska mä oon itse reflektoiva ihminen, mä selvitin mikä se syy oikein oli. Mä sain sen korjattua, mutta siihen meni vuosia. Joten mä en moralisoi ketään, joka on addiktoitunut puhelimeen, videopeleihin tai muuhun tällaiseen niin sanottuun välittömän mielihyvään. Ne on todellisia ongelmia, niistä on vaikea päästä eroon, mä tiedän sen. Niistä paljonkohan niitä oli? 15-20 000 roundia Apex Legendsia. Mä en muista mitään yksittäisiä roundeja, koska ne on niin samanlaisia. Kuten aikaisemmin videolla puhuttiin, niin me muistetaan paremmin semmoisia asioita, jotka poikkeaa normaalista. Eli samoin ne kaikki sarjojen, elokuvien tai kännykän tuijottelemiset, ei niistäkään tallennu mitään muistikuvaa. Tästä mun ja mun kumppanin 2 viikon alppireissusta autolla tallentuu aika paljon muistoja. Ja kun mä teen näistä videoita, niin ne muistot oikein vahvistuu mun pieneen pääkoppaan. Ja tästä päästään seuraavaan asiaan, mikä on, miten saada aika kulkemaan hitaammin ja miten eletyn elämän saa tuntumaan pidemmältä. Koska sä oot fiksu, niin sä oot tehnyt semmoisen johtopäätöksen, että jos sä vähennät ruutuaikaa, varsinkin puhelimen kanssa olemista ja semmoista ylimääräistä välittömän mielihyvän tavoittelua, päivästä tulee merkityksellisempi ja pidemmän tuntunen. Aika ei vaan liidä silleen ohitte. Kun sä teet enemmän semmoisia vaikeita valintoja ja vähemmän helppoja valintoja, niin illalla sä oot tyytyväinen siihen päivään. Eikä se tarkoita sitä, että pitäisi tehdä enemmän asioita, vaan pitäisi tehdä vähemmän asioita, jolla on enemmän merkitystä. Se on aika paradoksaalista, että me jotenkin arvostetaan enemmän kulutettua aikaa, kun se on käytetty hyvin. Esimerkiksi ei kukaan kadu sitä, että on ollut flow-tilassa, kun on tehnyt jotain, mistä pitää, vaikka aika olisi mennyt nopeampaa silloin. Ja kaviaatti on siinä, että sen päivän päätteeksi, kun sä katsot taaksepäin sitä päivää, niin jos siinä on paljon merkityksellisiä ja hyvin käytettyjä hetkiä, esimerkiksi jonkun vaikean viimeistetyn palkinnon eteen tehtyä työtä, niin se tuntuu, että se päivä on ollut jotenkin pidempi. Sä oot silleen, vitsi mä oon tehnyt paljon tänä päivänä. Ikään kuin sä saisit takaisin sen nopeasti menneen ajan, jonka sä oot vähän niin kuin menettänyt. Mutta et saa ruutuaikaa, koska se on huonosti käytettyä aikaa, ellei se ole suunniteltu palautumiseen. Kuten puhuttiin, siitä ei tallennu muistoja. Jos ei ole muistoja, niin elämä tuntuu lyhkäiseltä. Eli siis, vaikka jos sä oot lomalla, niin se aika menee nopeasti siinä hetkessä. Jälkeenpäin tarkasteltuna tuntuu, että se aika meni hitaasti, koska muistoja on paljon. Ja muista, että aika ei ole lineaarinen. Aika on suhteellinen ilmiö, joten tässä voi olla jotenkin tosi syviä juttuja, mitä me ei vielä ymmärretä. Vastaus siihen, miten elää pidemmältä tuntuva elämä. Tee paljon erilaisia asioita, joista tallentuu paljon muistoja, vältä yksitoikkoisia asioita, mutta koska niitä ei voi välttää, elämässä on paljon sellaisia hetkiä, niin arvosta niitä ja etsi arjesta sellaisia pieniä hienoja hetkiä. Jos sä korvaat kännykkä kädessä elämisen sillä, että sä juurrutat itse siihen hetkeen, niin sä saatat löytää jotakin pieniä erikoisia asioita, jotka tekee sen päivän. Esimerkiksi, jos sä kävelet kännykkä kädessä aamulla koiran kanssa lenkillä, niin sä missaat aika paljon kaikkea hienoja asioita. Auringon nousun, sumuisen pellon, jäätyneen auton lasin. Okei, se taitaa olla monen mielestä hauskaa. Koska mä en oo aamuihminen, niin mä tykkään itse etsiä eläimiä luonnosta ja semmoista niin kuin luonnon kauneutta, koska luonnossa on aina kauneutta. Sitten mä saan tavallaan semmoisia pieniä muistoja, jotka tekee sitä päivästä uniikin. Tälläkin alppireissulla, tällä videolla sä oot nähnyt varmaan aika monta eläintä, jotka mä oon bongannut, ellet sä katsellut tätä korvillas. Missä ei ole mitään väärää. Mä itekin teen paljon niin podcasteille. Mä annan vielä yhden bonusjutun sulle, kun sä kuuntelit tänne asti. Mä poimin tämmöisen käsitteen kuin Slow Life, eli hidas elämä, Cal Newportilta, joka on loistava kirjailija. Ja se tarkoittaa sitä, että me eletään hitaasti. Me korvataan lyhyet videot pidemmillä videoilla, vaikka podcasteilla. Me ei lueta uutisia, klikkiotsikoita, vaan me luetaan kirjoja. Kaikki tavallaan, mitä me tehdään, on semmoista pidempiformaattista niin kuin ennen. Me ei tehdä enempää asioita, vaan me tehdään vähemmän asioita, joilla on enemmän merkitystä. Laatu korvaa määrän periaate elämässä. Mun mielestä kaikki lähtee siitä, että herää aamulla vähän aikaisemmin kuin normaalisti heräisi ja sitten rauhoittaa sen aamun. Ei ota kännykkää käteen heti yöpöydältä kun herää, ei lue uutisia, ei lue mitään viestejä, vaan ottaa vaikka kupin kahvia, jos on kahvi-ihminen
ja istuu sen kanssa ja nauttii sitä aamusta, venyttelee, meditoi. Ja kun tekee näin, niin saa hiton hyvän alun päivälle. Mutta toivottavasti tämä video kävi järkeen. Toivottavasti sulla tuli parempi käsitys ajasta ja miten sä voit kontrolloida sitä niin kuin joku ajanmestari. Mä lähden nyt itse koiran kanssa lenkille illalla ja sen jälkeen mä suunnittelin pelata 2 tuntia yhtä hyvää peliä. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään taas ensi kerralla. Eli voit katsoa tästä seuraavaksi, kun mä seurasin 7 vuotta mun produktiivisuutta joka päivä. Moni ei ole tehnyt sitä.